Huomenta Jyväskylästä. Tännepä sitä laskevuttiin ja lähdetään hiihtelemään tuonne kohti kävelykatua. Aika hienon näköinen muraali tuossa. Kerrostalon on seinään muualle. Mutta tuossahan tuo on jo reilun saametrin päästä tuo minun tämänpäiväinen koheikki. Jyväskylän kävelykatu ja tämmönen. En mä täällä soita, mä soitan vähän tuolla päin. Huomun jäljitä, niin ei ole vielä tuo low leveliä vähän näyttää tuossa, niin pitää vähän ottaa ennen kuin rupeaa tahkoamaan. Niin vähän tankkausta. Tämänpäiväinen lounaslista. Suohan nähdä, että selviääkö tällä vai pitääkö käydä jotain lämmintä ruokkoa ostamassa. Nyt tuossa kotona tein eilen. Siellä on munakasta ja sun muuta ja kaikkia hyppejä. Tuommoista hedelmämehua ostin tuonne purkkiin, tunkasin sen ja tietysti vettä paljon ja tuossa vähän, jos saas aina välillä otettua tuommoisia pieniä hörppyjä tuossa. Ja tietysti banaanitessi aina jees maistuu. Kovin on hiljaista tiellä vielä, mutta eikäpä tuo tuosta rupea kiihtymään. Hyvä, että tuli tuo bussi tuolle tosi ajossa, että kerkiä rauhassa tehdä nämä valmistelevat työt ja pitää käydä tuota jostain. Tuolla oli ilmanen vessa oli tuolla jossain. Tai olkoonpa ilmanen, että rahalla toimiva, mutta vessa pitää löytää, että kumminkin. Tai kun nestettä jotkin, sitä rupeaa tulemaan toisesta tätä ulos. Näin. Mitenhän liennyt täällä Jyväskylässä katusoittajia? Suohan nähdä. Luulisin nyt olevan, että on tämä nyt tämmönen aika hyvä oloinen paikka katusoittoon. Toivottavasti täällä muitakin kollegoita on. Tuohon minä asennoudun. Ja miksi tuohon? Tuossa on risteys. Ja risteys sen tarkoittaa sitä, että se siitä yleensä menee niinku enemmän ihmisiä kuin tämmöisellä yhdellä baanalla. Mutta täällä oli muistaakseni WC, mikä pitää tuota käydä varmistamassa tässä ennen soittoa, että ei sitten tarvitse ruveta ehtimään. Sitten tuossa kolmen tunnin piästä. Niin, sieltäpä se löytyy. Ehkä onkaan pitkä matka sitten, kun tarvii käydä tuossa niin 50 metriä. Ja sitten mikä on vielä hyvä juttu, että tässä on tuota kauppa, jos tarvii ottaa täydennystä käydä tekemässä. Mutta nyt otin vähän tuommoisen tukevamman evästyksen tälle päivälle, että pärjäsinkö minä ilman lämmintä ruokaa? Enpä tuota tiedä, mutta kohtahan tuo nähdään. Kyse on vaan siitä, että pysyn on niinku tämmöiset levelit tarpeeksi korkealla, että jaksaa tuota toimia. Tunti tehty ja tuossa on soittopiste ja tuossa on lehenmyyjiä ja tuolla on lisseä niitä. Tämä on varmaan tämmönen hyvä spotti.
Ei nyt hirveästi hillo on vielä tullut, mutta hyvä, hyvä pesämuna siellä jo on. Ja tuossa on hyvä, että tuohon taakse tuossa on pari saksalaista turistia, tai ainakin saksonen puhuu takana ja suomalainen, että ihan kiva. Hyvin tämä tästä on lähtenyt käyntiin ja jone on hyvässä hapessa, että ei muuta kuin. Kiukas on tuo. Hei, moi. Siinäpä sitä ottipakka numero 2. En tiedä. Siitä se lähtö, että katsotaan nyt. Katsellaan, mitenkä käy. Vai käykö mitenkään. On se nyt vaan ihme, että mikä se jumittaa, että ei. Rahaa tipu. Ei siis, ei mitenkään. Viimeinen vartti käynnissä, niin viimeinen 3 varttia rupeaa, kun mä sekaisin ukokki, niin pakko vähän pikkusen vielä tankilla. Ja rupeaa jo, pikkusen rupeaa silleen vähän huimaamaan, että ei ole ihan ennen täyvässä terässä. Mutta puristetaan nyt tämä maalikamera kuva vielä, että jaksaa. Sitä suojakseni peiton, minä itselleni teen. Alla pohjatähden, minä tulen, minä lähden. Ja vain pohjatähden nähden, itken vuokses kyneleen. 6 tuntia. Soitto ja sonut menee tämmöiseksi. Mutta aamulla ne on tuos, on kuin vauva iho. Se on tuolla iholla ihmeellinen kyky palautua. Onhan nämä on kippet, mutta ne on aamulla tuossa, ne on kuin pakasta vejetyt. Näin. Periaatteessa 6 tuntia tasan soittoa tänään. Että tässä on niin kuin ihmeellinen ennätysten venytys menossa näkyjä, että näin. Mutta siis se ensimmäinen pari tuntia oli siis ihan kauhean, että eihän tästä tule yhtään mitään. Sitten oli tuo toinen tuota juttu, missä oli, niin ei siitäkään oikein lähtenyt. Mutta sitten tämä 3. täällä kävelykeskuksen täällä alhaalla, niin tämä lähti vähän sille lentoon, että sille, että pian sen hyvinkin omille, että on tyytyväinen. Joo. Tämmönen päivä tässä. Minä rupean purkamaan nuo kamat ja lähden kohti juna-asemaa. Tässä on vielä pari tuntia matkustamista Kuopioon, ennen kuin ollaan kotipesällä. Näin. Tässä tos tämmönen pikkunen päivitys tämmöstä, minkälaista on niinku katusoittajan työskentely ja elämä. Iloinen ja murheinen ja paniikoinen, että suako sitä rahkoa vaan ei. Ei tää ruusulla tanssimista, kun erittäin harvoin. Ehkä vähän niinku tänne voisi sanoa, kun tuo 20 heitti, että kiitoksia siitä.
Näin. Mutta näkyllään tuossa. Se on moro.